minusta ton butsit. Minä jätän siltä väliltä. Taidan olla jotain siltä väliltä. Musta on kitarani, mutta missä on ne kaikki mun muistoni? Jos on papan kanssa lumienkeleitä, hiekkakakkuja ja papusosia tehdään. Musta on papa, musta on minä, mustia aikoja romanien pöydällä. Ei musta minä sano töitä. Pomoraukat ne valvoivat töitä. Ilmeisesti liian vaarallista olis ollut. Eihän siitä mitään tosiaankaan olis tullut. Päästään nyt mustaamisrattiin. Oh no, jälleen kerran tulee takkiin. Musta on mekko, mustat on muurit. Musta on isä ja mustat on putsit. Minä jotain siltä väliltä. Tähdän olla jotain siltä väliltä. Musta on mekko, mustat on putsit. Musta on pappa ja mustat on muurit. Minä jotain siltä väliltä. Tähdän olla jotain siltä väliltä. Liian rapollakseni vaalea. Liian hipollakseni tumma syyllinen olo. Jos mun asiat on hyvin, alle muuden kolo silloin kun ei mene hyvin. Mustat on kiharani, mutta tässä on kaikki mun muistoni. Hei, äidin kanssa lumienkeleitä, hiekkakakkuja ja käristystä me tehtiin. Lapsena ihmettelin, miksei papa ole täällä. Vaikka minä olen täällä ja sinä olet täällä, silti papa on täällä. Äiti sanoi, että tasa-arvo ole oletus. Toisille ei ole juhlia, kun meille juhannus. Niin ainakaan tän Suomen mun päällä. Enkä tiedä, että minkä mun päällä. Musta on mekko, mustat on muurit. Musta on isä ja mustat on putsit. Minä jotain siltä väliltä. Tähän ollaan jotain siltä väliltä. Musta on mekko, mustat on putsit. Musta on pappa ja mustat on muurit. Minä jotain siltä väliltä. Tähän ollaan jotain siltä väliltä. Jotain siltä väliltä. Eilen ei musta miehen ratissa. Kukaan ei pelännyt, miksei se ollut papa. Kysyin eikä siihen tiennyt kuka vastausta. Musta on mekko, mustat on muurit. Musta on isä ja mustat on putsit. Minä jätän siltä väliltä. Tähän olla jätän siltä väliltä. Jotain siltä väliltä. Tähän olla jotain siltä väliltä. Jotain siltä väliltä. Tähän olla jotain siltä väliltä. Tervetuloa Musiikkikirjaston Populappi-ohjelman pariin. Tämä taitaa olla järjestyksään kolmas jakso ja meillä on tänään mahtava vieras, joka juuri äsken esitti esikoissinglensä Musta, joka julkaistiin hänen syntymäpäivänään 5. helmikuuta. Tervetuloa Rosa Koste. Kiitos. Mitäs sinulle kuuluu?
Oikein hyvää. Ihania aurinkoisia kelejä ollut ja päässyt nauttimaan ulkoilusta. Kyllä. No, siitä julkaisusta on kovin vähän aikaa, mutta aikamoista kyytiä on ollut siitä. Joo, on. Mitä kaikkea sä oot ehtinyt tekemään? No, aika paljon kaikkia haastatteluja on ollut ja yhteydenottoja vähän joka suunnasta ja yhteistyöpyyntöjä myös. Ja niiden kanssa on ollut aika lailla kännykän äärellä nyt ja koettanut kirjoitella tässä samalla ja muuta. On kyllä ollut hulapaloota, voi sanoa. Kappaleen nimi on Musta, niin voisitko sä vähän valottaa sitä syntyhistoriaa ja sen kappaleen sanotusta ja sovitusta ja mitä sä oot halunnut sillä viestittää? Joo, tämä teksti syntyi muutama vuosi sitten ja mä olin yksin kotona ja mietin sitä, että miten mä en ole miettinyt tätä asiaa aikaisemmin, että kun mä harrastan sitä, että kirjoitan kynällä paperille tai kännykkään muuten vaan, tai sitten biisiksi valmiiksi tai joskus ihan runojakin. Ja mietin sitä, että kun mä koen itseni tosi suomalaiseksi ja tosi rovaniemeläiseksi, mutta samalla ympärillä olemat ihmiset ei näytä yhtään samalta. Ja että miltä se on tuntunut ja minä en oikein ikinä pohtinut sitä niin kuin mehustelemaan, että mitä tässä on ja tuntuu, että tämä pitää saada niin kuin paperille. Kirjoitin sen tekstin tosi nopeaa ja myös sävelsin sen siihen samaan syssyyn sitten, kun sain sen biitin, niin tein senkin heti perään ja siinä ei mennyt kauan, semmoinen 10 minuuttia oikeasti, että kun se tuli selkärangasta ja se on niin tuttu aihe itselle. Mutta sitten kävelin naapuriin tuottajalle Kähinäpateelle näyttämään sen studiolle ja leukalattiassa kyynelsilmässä hän katto minua ja mieti, että nyt on jotakin tosi huonoa tai tosi hyvää kommenttia tulossa, mutta hyvin se meni ja sitten alettiin purkittamaan sitä. Ja tärkeä kappale ja siitä on kasvanut paljon isompi koko ajan nyt, kun ihmiset sitä kuluttaa. Ja Kähinäpateen kanssa niin on ollut kiva tehdä myös tuota biisiä ja muitakin, että meillä on ollut tosi antoisaa se yhteistyö ja semmoinen luottamus löytyy, mikä pitää olla, kun tehdään jotain luovaa yhdessä. Ja hauskaa myöskin meillä on. Ja no, tuosta akustisesta sovituksesta sen verran voisin sanoa, että se syntyi tosi luonnostaan. Tai mie sovitan akustiseksi kaiken, mihin mulla vaan aika riittää. Että mie tykkään tehdä paljon kovereita ja tykkään tehdä niistä omaan suuhun sopivia ja erilaisia versioita, niin se on ihan arkipäivää. Mulla tykkään tehdä myös cover-keikkoja. Niin sillai, tärkeintä oli vaan, että siinä on mie ja kitara, koska se on silloin luonnollisimmillaan esiintymässä. Niin siihen kiteytettynä nyt tulee se niin kuin, tämä sovitus. Koetko olevasi kuitenkin laulaja laulun tekijä? Joo, koen. Ja mitä se sulle tarkoittaa? No, mulle on tosi tärkeää, että jos minä olen itse kirjoittanut, niin kuin kirjoitankin paljon biisejä ja varsinkin säveltänyt, niin että silloin ihmiset tietävät, että se on mun tekemä ja se on tosi tärkeää. Minä katson tämmöisiä laulun tekijöitä paljon ylöspäin, niin kuin John Mayer ja J. Karjalainen ja Lauryn Hill vaikka. Ja mietin vaan sitä, että mitä he jättää jälkeen, niin se on mulle tosi tärkeää. Ja sitten, että minä voin esittää ne sillä niin kuin minä haluan, ne mun omat kappaleet. Aivan. No, onko Kähinäpaten kanssa tulossa yhteistyötä vai onko muita yhteistyökumppaneita jo tarjoutunut? No, tarjoutunut on joo ja niitä odotan myös innolla, että mitä kaikkea päästään tekemään, mutta Kähinäpaten kanssa tehdään nyt tätä mun tulevaa EP:tä. Yritetään tämän vuoden aikana saada se ulos, tai saadaan varmasti, mutta hänen kanssa nyt nämä tulevat biisit on pääosin niin kuin tehty, että sitten on Rosvolta tullut biittiä ja tämmöinen kuin Joonas, jolta ollaan saatu kans biittejä. Mutta pääosin me ollaan siinä niin kuin ne päätekijät oltu. Aivan. Onko levyyhtiön edustajat jo lähetelleet viestejä? On. Ei joo. Siitä sen enempää, mutta joo, ovat. Joo. Hieno juttu. Tästä ihan selvästi on kehkeytymässä jotain suurta ja ilmeisesti, mitä me juteltiin aikaisemmin, niin tässä on genre, on R&B. Joo, kyllä. Rytmi on aina ollut tosi tärkeä. Mie en oikein tykkää siitä sanonnasta, että rytmi on veressä, mutta koska sen voi oppia kuka tahansa, kun sitä reenaa tarpeeksi. Mutta R&B se on, kiteyttää hyvin sen, että kun tykkään laulusta, mutta tykkään kuunnella myös paljon räppiä, niin se on jotain siitä väliltä, että on mukava laulaa, mutta semmoiseen niin
mukava rytmi. Vaikea selittää, mutta ehkä tästä saa kiinni. Mutta jos palataan lapsuuteen, niin mitäs suosikkeja sieltä löytyy? Että jos lähtee niinku ihan, ne on aika tärkeitä kuitenkin, niin ensimmäisetkin. On. Yllättävän tärkeitä saattaa olla. Että sieltä. Kyllä. Mitäs sulla, sieltä menneisyydestä, ihan lapsuudesta tai nuoruudesta heitä? No sanoisin, että siinä on varmaan ollut iso tekijä, että on altistunut tosi monenlaiselle musiikille. Ja meillä kotona, kun on kuunneltu niin kuin 50 Centistä afrikkalaisen Papawempaa ja Whitney Houstonista Staminaan ja niin kuin tosi laajalla skaalalla niin kuin rappi, rocki, heavy isosiskojen kautta ja sitten niin kuin tämä rytmimusiikki, mikä tulee isän puolelta sitten, niin on aika lailla kaikille altistunut. Niin sitten on ollut mukava, että sitä kautta onkin voinut löytää se oman jutun, että kun on kuunnellut ja soittanutkin eri kokoonpanoilla vähän kaikkea. Niin aivan. Nyt. Sulla on ollut bändi ja mä muistankin, että sä oot myös esiintynyt legendaarissa Kirjastorokissa. Kyllä. Millaisia muistoja sulla on Kirjastorokissa? Aivan ihania. Siis mä oon rampannut niissä. Jos en saanut kaveria, niin tuli yksi ja se on ollut tosi tärkeä juttu itselle, että paikalliset bändit niin vetänyt. Ja kun pääsi itse, niin se oli silloin tosi iso juttu. Oliko ala- vai yläasteella vai molemmissa, en muista tarkalleen ajankohtaa. Aivan. Onko mahdollista, että joskus esiintyisit uudestaan? On. Kutsu on voimassa. Mahtavaa. Mielelläni. Mutta sulla on myös, sä halusit ottaa yhden levyn, valitsit tuosta hyllystä. Joo. Niin haluaisitko sä vinkata meille ja tietenkin myös katsojille niin yhden sun suosikkialbumeistasi? Kyllä. Eli John Mayerin, valittiin täältä kirjaston kokoelmasta tämmöinen kuin Continuum-albumi. Siellä on näitä lempparibiisejä ja jos vaan olisi löytynyt, niin tämä suurin osa tältä albumilta esitettiin liveenä Los Angelesissa. Siitä on jo pitkästi aikaa, mutta se levy on se tärkein itselle ja miten se liveenä kuulosti. Että sitä tulee melkein enemmän kuunneltua kuin tätä, mutta täällä on nämä tärkeimmät biisit mun mielestä, esim. Tämä Slow Dancing in a Burning Room. Ja tämän haluan vinkata siksi, koska John Mayer on mulle tosi iso inspiraatio ollut laulun tekijänä, se miten saat tarinan, esim. Tämä Slow Dancing in a Burning Room. Hän soitti sitä, sävelsi sitä biisiä, soitteli riffiä ja hän ajatteli, että mikä tunnelma tässä on, että aivan kuin olisi joku palava talo, ja siellä on semmoinen haikea, mutta iloinen tunnelma. Ja siellä pariskunta tanssii niin kuin viimeisiä hetkiä, että se on ihana hetki, mutta samalla aivan hirveä hetki, kun se syttyy kohta palaamaan se koko rakennus. Ja jotenkin semmoiset tarinan välittämiset on niin kuin huikeaa. Sitten kitaran niin kuin käsittely ja laulu samalla. Se on ollut, niin kuin, on oppinut paljon häneltä. Niin kyllä. Siksi tämä. Lainatkaa. Kiitos, Rosa, vierailusta. Tämä oli tosi mahtavaa ja ihana kappale. Onnittelut. Kiitos. Siitä. Se on uusille hienoille lauluille aina tilaa. Kiitos, ihanasti sanottu. Ja kiitos, kun sain tulla haastatteluun ja vetämään tuon biisin. Olkaa hyvä. Tervetuloa uudestaan. Kiitos. Kiitos. Tämä oli sitten Populappi Tuupi tällä kertaa ja seuraavasta kerrasta sitten tiedotetaan. Kiitos.